Kato nää luulee, että nää pelottelee, mut mulla ei pelota paskaakaan nää miehet niinku ja nää niinku nää panssariautot tää niinku. Kato, kun ne ajelee pitkin tuolla Lahden teitäkin niinku näyttäjä pullo. Kameralle, että olisi hienoa, että Suomen kansalainen voi kokea itsensä turvatuksi omassa maassa. Oh, no. No ei nää kaikki oo. Poliisi tekee työtä, mutta no, kyllä ne vähän tekee väärääkin työtä. Ne ties kangasmaskit, että ne on kirurgeja varten, vaan me meinaan myydään näitä työkseen, niin mä tiedän jonkun verran mitä maskia käytetään, niin on aika hölmöläisiä nääkin ukot. Sinne kuulemma saa mennä. Joo, niinhän ne väittää, mutta kaikki on kansan omaisuutta. Ja poliisi työskentelee kansalle niin kuin armeijakin. Noin. Niin se pitäisi periaatteessa olla. Voi voi, kun ei ota asioista selvää niin kuin yhtään, mitä maailmassa tapahtuu. No kyllä nää tietää osa, en mä kaikki noin. Sen takia kyllä se näkee, kun puhuu heidän kanssaan. Niin. Kyllä se on tietoisuutta. Sen takiahan toi ei mennyt, toi liikuntarajoitus ei mennyt läpi. Kato, Suomessa on liian vahva perustuslaki, niin ei pysty nujertamaan sitä noin helpolla. Nyt on muuten geenimanipuloitu ruokaa ajaa sisään Eurooppaan. Se on eduskunnassa nyt, eduskunta.fi, niin jokainen voi katsoa. Eli ne alkaa syöttää semmoista paskaa, mikä tulehduttaa ihmistä keho. Ja tää menee tähän. Kaikki agendat, ruokakoulutus, vapaudet, kaikki viedään pois kerralla. Ei tässä ole. Sitten näitäkään ei tarvi. Nää luulee, että he jatkaa uraansa täällä, kun Neukkula 2.0 alkaa, mutta ei se mene silleen. Ei näitä tarvita mihinkään. Ne lähtee ensimmäisenä. Joo. Koska ne jo nousee, kato kapinaa ekana. Sitten kun ne herää oikeesti. Kato, sitten kun ne herää, kun ne iskee päänsä seinään lopullisesti. Kato, kun rahat loppuu yhteiskunnalta, niin ei nää enää työskentele, kato täällä. Ne luulee, että sitä tulee niinku nannaa sataa vaan niinku räntää. Ei se mene silleen. Nää on meidän kaikki velkarahaa ostettu nää autotkin. Miksi muuten ei saa...